Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tässä on paljon ollut kuukausien ja vuodenkin aikana aika paljon puhetta tästä sotablokkari Igor Girginistä. Hänellä on siinä mielessä erikoinen asema, että hän oli Itä-Ukrainan separistikomentaja, valittiin vuonna 2014. Nyt puhutaan siitä, että tämä Girgin on muodostanut tämmöisen uuden ryhmän, vihaisten patriottien klubin. Ja hän on tehnyt sen yhdessä 7 muun äärinationalistin kanssa edistääkseen Venäjän voittoa Ukrainassa. Girgin mukaan Venäjä uhkaa välitön tappio Ukrainassa, jopa länsimyönteinen vallankaappaus tai sisällissota, jos Kreml ei paranna huomattavasti tilannetta rintamalla. Klubin jäsenten mukaan Kremlissä vaikuttaa sodanvastainen ryhmittymä, joka estää sotaponnisteluja. Klubin jäsenet ovat aiemmin vaatineet presidentti Vladimir Putinia julistamaan välittömän liikekannallepanon. Vihaisten patriottien klubin perustaminen saattaa tarkoittaa tarjota useita merkittäviä näkemyksiä Kremlin dynamiikasta ja sisäpiirin tuomista uhista Putinin hallinnolle. Myös palkkasotilasyhtiö Wagnerin johtaja Yevgeni Prigozhin on aiemmin kritisoinut Kremliä samoista aiheista. Klubin esittämä huoli sodanvastaisesta ryhmittymästä saattaa olla merkki Kremlin syventyneestä erimielisyydestä Venäjän talvihyökkäyksen epäonnistuttua tai pelko Ukrainan vastahyökkäyksestä. Kyseessä voi olla siis huoli siitä, että Putin suostuisi rauhansopimukseen syrjäyttämisensä pelossa. Putin ja sodan aikana kritisoinnilla Girginillä saattaa olla tukea Venäjän turvallisuuspalvelussa. Vaikka on epäselvää, ketkä suojelevat Girginia, saattaa taustalla yritys saada Putinin huomio ja tekemään päätöksiä julkisen keskustelun avulla. Girginilla on katsottu olevan hieman väljemmät säännöt kuin erikoisoperaation arvostelijoilla keskimäärin. Ja ajatus hänen aiheuttamastaan uhasta Putinille on selittynyt joidenkin näkemysten mukaan sillä, että Kreml ei uskaltaisi vaientaa häntä. Joka tapauksessa nämä, tietysti kun tällaisia vuotoja tulee, niin kyllä on osoittanut aikaisemminkin, että kyllähän ne vuodot tulevat Venäjältä myöskin tarkoituksella. Siis ei nämä kerran ovat näitä nationalistia ja haluavat Ukrainan, ilmeisesti koko Ukrainan itse asiassa, vallattavaksi, niin tämä kertoo vain sitä, että siellä on jännitteitä Kremlin sisällä ja ylipäänsä Venäjällä tällä hetkellä. Ja se tarkoittaa sitä, että Venäjällä on nyt tarve todella estää tämä vastahyökkäys, että Ukrainan, joka odotetaan nyt, sanotaan kesäkuussa viimeistään, joka tapauksessa siis suhteellisen lähiaikoina. Ja nyt lännestä on tuhkinut näitä dokumentteja, joka vaikuttaa siltä, että Ukraina ei olisi parhaalla mahdollisella tavalla varustautunut näihin vastahyökkäyksiin. Jonkun verran on kalustoa, mutta ammuksista ja kaikesta on pulaa ja vaikuttaa siltä, että Yhdysvallat ei ole satsannut kauheasti tähän asiaan niin paljon kuin se olisi voinut. Ja selvästi näistä dokumenteista vuodatetuista saa käsityksen, että Yhdysvallat ei ole tyytyväinen siihen, että Ranska on ruvennut auttamaan Ukrainaa, koska ilmeisesti sillä lailla pelätään, että jos Ranska auttaisi ja muut auttaisivat, ja Ukraina tosiaan pystyisi tuon vastahyökkäyksen tekemään menestyksekkäästi, niin se heikentäisi ratkaisevasti Putinin asemaa. Koska kyllä Venäjällä
vaikka siellä ollaan, kansa on hyvin sitkeitä ja kestää melkein mitä vaan. Mutta jos johtaja epäonnistuu, jos tulee sellainen käsitys, että johtaja ei kykene tuottamaan tai saamaan aikaan voittoja, vaan että hän on jotenkin vähän niin kuin epäonnistunut, niin se on aika ankara. Venäläiset eivät hyväksy epäonnistuneita johtajia tai tämmöisiä diktaattoreja. Se on historia näyttänyt, että näin se on. Ja näin ollen koko se jännitys Venäjällä on, että Venäjän täytyisi keinolla millä hyvänsä näyttää nyt menestystä siellä Ukrainassa. Ja samoiten sitten ukrainalaiset tietysti kokevat, että heidän on myöskin näytettävä sitä menestystä. Eli tässä tulee lähikuukaudet olemaan molemmin puolin aika hektisiä. Ja kun meillä ei oikeastaan ole tarkkoja tietoja, nyt nämä vuodatetut dokumentit antaa sen käsityksen, että Ukraina ei ole ollenkaan niin vahvoilla kuin tässä on kuviteltu. Vaan tilanne onkin se, että Ukrainalla on vakavia puutteita ja tavallaan niitä on sitten peitelty. Ja mikään ei viittaa siihen, että Yhdysvallat olisi näitä puutteita korjaamassa. Siis näistä dokumenteista ei tule sitä käsitystä, että Yhdysvallat oikeasti haluaisi massiivisesti auttaa enää Ukrainaa. Että tulee olemaan hyvin mielenkiintoinen tilanne. Taas Venäjällä näyttää olevan se ongelma, että siellä on nyt näitä joukkoja, liikekannallepanoja ja kaikkia tehty, mutta näyttää siltä, että heilläkään niitä joukkoja ei ole tarpeeksi, ei ole ammuksia, ei ole kalustoa. Vaikka se sotateollisuus on siellä käynnistetty, niin se ei tarpeeksi nopeasti ilmeisesti pysty tuottamaan niitä, mitä tarvitaan, ampumatarvikkeita ja kalustoa ja muuta. Ja nyt on siis sellainen asia, joka ilmenee näistä asiakirjoista ja muualta, niin josta Yhdysvallat ei oikein tykännytkään, niin Ranska olisi omalta osaltaan laittanut siis nämä tietokonesiruhommat, niin niitä on kuitenkin tullut Ranskasta hyvin paljon Venäjälle ja siihen on perustunut tämä sotateollisuuden pyörittäminen siellä Venäjän Ranskalla ja Venäjällä on ollut laajaa yhteistoimintaa sotateollisuuden alueella. Ja nyt on ollut puhe siitä, että Ranska katkaisisi nämä sirujen ja muiden tällaisen tulon sinne Venäjälle, jolloin Venäjän aseteollisuus joutuisi kerta kaikkiaan pysäyttämään tuotannon niiltä osin, missä tarvitaan näitä siruja. Ja sitä varten olisi tämä Venäjä aktiivisesti Kiinan suuntaan, että se saisi Kiinasta niitä kaivattuja siruja. Ja nyt sitten, kun Macron meni sinne Kiinaan ja muuta, niin siellä tuli sellainen käsitys, että koska Kremlin tiedottaja ja Venäjä reagoi Macronin vierailuun sinne Kiinaan, niin siinä oli, että Länsi ja Ranska yrittää käyttää Kiinaa estämään Venäjän näitä toimenpiteitä, että siis ollaan käytetään Kiinaa Venäjää vastaan, niin jos tämmöisiä lausuntoja, niin se kyllä viittaisi siihen, että tosiaan voi olla, että Kiina ei ainakaan laajemmassa määrin olisi niitä siruja toimittamassa, joka merkitsi siis sitä, että todennäköisesti Venäjän tämä puolustusteollisuus olisi tietynlaisessa vaikeassa välikädessä. Ja jos tämä pitäisi niin kuin paikkansa, että sellaista on lähiaikoina, niin silloinhan Ukraina vaan odottaa vähän, että se aseteollisuus joutuu tällaiseen vaikeaan tilanteeseen ja ajattelee sitten, että sieltä ei tule vahvistuksia. Mitä pitemmälle Ukraina joutuu odottamaan tuota vastahyökkäystä, sen vaikeampi sen toteuttaminen on. Se on, koska nyt esimerkiksi näitä tykinammuksia kuluu koko ajan. Niin, mutta tämmöiseen hyökkäykseen tarvitaan niitä aivan massiivisesti ja kaikkia muutakin. Eli paine siihen hyökkäykseen on valtava,
mutta onko kuinka paljon voimavaroja, kun Venäjä on siellä nyt linnoittautunut hyvinkin perusteellisesti. Aika sitten näyttää. Mutta myöskin Putinilla, niin jos hän tulee siihen tulokseen tai sotilasjohto, että tämä aseteollisuus on jäljessä siitä, mitä pitäisi, ja ammuksia tulee liian vähän, kalustoa liian vähän, niin heillä varmaan olisi intressi löytää, jos tämä vastahyökkäys onnistutaan torjumaan, niin sen jälkeen ruveta jonkinlaisiin neuvotteluihin. Joka tapauksessa se vanha sääntöhän on, että niin kauan soditaan, kunnes neuvottelemalla saavutetaan enemmän kuin sotimalla. Ja sen takia tämä tilanne nyt on tietysti äärettömän jännittynyt. Jos haluatte minun kanssa pohtia näitäkin asioita, niin älkää epäröikö, tilatkaa kanava, ei maksa mitään. Jos tykkäsitte, niin peukuttakaa, minä peukutan teille. Tykkääminen, tilaaminen, peukuttaminen, sen tärkein asia on, että tämäkin video leviäisi ja ihmiset rupeaisi miettimään näitä vakavia asioita. Ja yleensä sitä, että mitä meille kerrotaan. Mikä on se todellisuus kaiken takana? Historia on osoittanut ja elämä, tiedätte itse, että yleensä se totuus yritetään salata ainakin niiden toimesta, joilla on salattavaa. Kiitos teille oikein paljon ja kaikkea hyvää. Hei hei!